Mikä sulla on niinku tärkeintä Espoossa? Tärkeintä on se, että saadaan oikeasti rakennettua sitä Espoota espoolaisia varten. Tarvitaan asuntoja, tarvitaan toimitiloja ja tarvitaan ehdottomasti sitä, että kaupunki ei lähde rajoittamaan sitä, että miten paljon asuntoja rakennetaan. Miten kaupunki voi perustella espoolaisille, että sori, että pääsee asumaan Tapiolassa, koska haluamme toteuttaa tornitalo 4 kertaa lyhempänä. Ei sillä ole mitään järkeviä syitä. Tämmöistä mä haluan lähteä puolustamaan Espoossa.